Kartsu! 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 No, tuolla on näemmä jokin identiteettikriisi meneillään. Pitäisikään sinun käydä katsomassa tätä? Mitä? Saanko sinä mennä? Kiitti. Turpakin. Saatana. Ette sä saa. Se meidän kortsut. Annas nyt ne kortsut tuonne pikkusille. Ne tarttee niitä. Enemmän kuin sä. Enemmän minä niitä tarttee, minulla on enemmän tätä miehisyyden pulaa. Älä vittu! Irti! Rapelikka! Minun kortsu! Kuulis näitä kortsuja ei tällä vaan heitellä. Ei heitellä. Menkää ja viekää. Menkää, ei kun minun kortsua ei saa viedä, ei saa heitellä. Ei, jos nuo kortsuit nyt tuossa noin riitä aika iso läjä. Ei riitä. Roosmuoli! Mikä? Se muuli! Piaci. Oh. Moikka! Mun nimi on Heuna, mut voitte sanoa Elluks, jos te haluatte. Herra Kirma. Mitä nyt? Kuuluuks tää, Nyt loppu sanat suusta. Mitä helvettiä? Mitä et sä muka tiedä, kuka tää nyt herra... Ne ei nyt tule mieleen mikäs nimi on. Kaatto! Pieni Siinä sulle. Sukkavarasteessa sitten rahaa, dollareita, Kato, tuntia. tuolla myydään, Siinä on. Tässä on tämä, mikä, asnaali. Asnaaliko? Kyllä, asnaali. Siinä on Me napataan asnaali. Eiks niin, likat? No ei todellakaan mikään asnaali mikään. Mut hei ajattele, me saadaan. Termianaali. Ei mitään termianaalia. Hei, me saatais buffet siitä. Mitä se on? Nyt minä lähden. Jee! Hei! Olet seksikäs mies. Pyörin ympyrää kuin hevonen. Mitä? Tänään ei nyt tähän päällekkäin. Punnerruksia. Koira tulee mukaan. Mitenkäs tuo? Mikä? Ai korppu ei. Siinä on pipsari, ei siitä mihinkään oo. Anna. Niin anna vain ota sitten. Minulla on. Mikä se nimi on? Minä muistaa nyt. Ei kiinnosta. Nyt katsotaan taas sanat suusta, kun meni vähän. Kukkanen tuu. Pennoe! Sinun. Tää on aika hyvä. Vähän vanhaa. Sinä senkin vanha olet itse. Rehumies nainen. Vittu, nyt sä makasit pahasti. Miks? Oi! Hei. Yritetään ottaa nyt rauhallisesti. Muistakaa hengitystekniikka. Tästä alussa. Älä. Kiva. Ei saa sinne. Mitä nyt? Lehmiä. Senkin. Oi. Ai. Nyt
sinun teinet siihen ja pistät tämän japanilaiset miehen mukaan. Ota se pois, vie pois nuo katturat tuolta. Niin, Tää nyt ei mene yhtään niin kuin me suunniteltiin. no ei todellakaan. No ei. Siis kyllä minä pitäisi päästä Ei, että. No on se vähän niinku hinttinä jotain. En. Minä olen Välli. Mitäs toi nyt oli ihan epäreilua? Haista vittu. Sunko? No en. Ei mulle oo. Hei, Emuli, Hanuli, Enuli. Kuka sä mukaan luulet olevas? Noniin, heippa. Ei, kun se oli korppu. Se on korppu, ei. 50 miljoonaa ja 300 000. 52. Lopettakaa nyt, saatana. Ai mitä? Aims! Ole hyvä. Mitä nyt? Mitä? Mitä sinä teet? Kanikerstä. Nyt mentiin! Sinä vaan se! Lopettakaa! Tule takas. No niin, nyt mentiin vähän laskuin ja junaan. Rojuna! Ai ei. No niin, kaikki on hyvin. Sä olet eläintarhasta ja tämä on... Ai, en tule Mitä? Eläintarhasta? Minä luulin tuntemani sinulta. Ja se tuleekaan olla Plutoossa ja tämä... Minä olen Ponu. Mitä sä siinä sormias heiluttelet? Niin, kauniit kasvot on pilalla. No niin, ja mitähän täällä Plutoossa tuo on aivan normaali. Välillä ollaan laamoja, välillä ei olla laamoja. Ja sitten on... Mitäs sä siinä kyllä? No minä kyllä, sitä kun sä oot laama. Anteeksi nyt vaan, mutta mä en ole laama. No vaikka se on vähän normaalia. Mä olen Ponu. Että sä tiedät, mä en ole mikään laama. No Ponu, Poni. Luulet sä olis viisas, häh? Joo. Mä olen hyvin viisas ihminen. No niin, mennäänpäs nyt tästä. Ala tulla nyt sieltä. Mä en jaksa jauhaa sunkaan. Nyt ollaan Plutoossa, mihinkä ne mennä se laama. Ettei kehittyliihminen, että se on mutu ja sitten laama ja se on aivan normaali, joten enää panikoi. Kuules nyt, sandaali. Mä en jaksa jauhaa. Mä en jaksa jauhaa sun kanssa. Mä menen sit yksin. Ei kannata, siellä on vähän kaikkea niinku alieneja ja Joo. pieniä vihreitä miehiä. Pieniä punaisia naisia. Joo, bla. Pieniä punaisia naisia ja sitten on näitä pieniä isoja mustia tikkuja, jotka jäi varpaan väliin. Minä menen. No niin, rauhoitu nyt, ei se ollut mikään. Mikä homo sä luulet olevas? No, olin sandaali. Pluton sandaali. Ja ole vaikka mikä kumisaapas tahansa. Senkin. Mulla on tosi tyylikäs kampaus. Toi oli oikeastaan aika hieno juttu. Suutelit mua? No, minä en oikein siitä perustellut. No, tästä sanat taas hukasta, kun kukaan ei puhu oikein mitään, vaikka pitäisi. No ei se haittaa. Vai? Tai sitten suu ei liiku ja jotain kuuluu. Kuten se on sitten tuossa aivan normaalia. Joo. Mitä? Ei. Minä nyt sitä tarkoittanut. Siis ei sinun pitänyt sitä noin hyvin ottaa. Reagoi nyt hieman. Mitä? Väität sä, et... Joo. Ei mitään. Sinun piti reagoida. Miten sinä reagoit? Reagoi nyt. Minähän reagoin. Minä häivyin tuosta sun seurasta senkin